Päivi Angervuo. Anteeksi, mä häiritsen. Tässä on Paula Sievinen. Me ei tunneta toisiamme. Tää kuulostaa varmaan aika omituiselta. Voitaisko me tavata? Mä haluaisin jutella sun kanssa. Sä muistat varmaan semmoisen kuin Arto Vanalan. Sä oot varmaan Päivi. Mä oon Paula Sievinen. Kiitos kun tulit, vaikka tää onkin vähän omituista ja hankalaa. Tunnetko sä Arton? Valitettavasti. Sähän oot Arton ex-vaimo. Joo, painosanalla ex. Mistä sä sit tunnet Arton? Arto on menossa mun hyvän ystävän kanssa naimisiin. Naispark. Sä oot näköjään samaa mieltä siitä, että Arto ei ehkä ole kovin luotettava ihminen. Mä haluaisin varoittaa mun ystävää, mutta se on vaikeaa, kun mulla ei ole mitään konkreettisia todisteita. Etkä sä toivo multa mitään sellaista? Itse asiassa, kyllä mä ajattelin. Mä en enää sekaannu Arton asioihin, en missään tapauksessa. Mutta mulla meni vuosikaudet päästä irti ja lopulta yli Artosta. Mä en jaksa enää. Anteeksi, mä en vaan voi auttaa. Miten paljon paremmin sun elämä olisi mennyt, jos joku olisi varoittanut sua? On niin kiltti. Mieti edes. Mä en enää kestä katsoa sivusta, miten Arto kohtelee Lauraa. Ja tää Laura on tietenkin aivan sokea kaikelle ja pitää Artoa elämänsä miehen. Just niin. Tiedätkö kuinka kauan mulla meni ennen kuin mä toivuin siitä suhteesta? Voin hyvin kuvitella. Nyt mulla on lopulta uusi puoliso ja meidän elämä on ihanan tavallista ja rauhallista. Ajatuskin siitä, että se kiusa ja häirintä alkaisi taas. Pahinta oli se, että tyttö oireili. Nyt se ei enää nähnyt painajaisia parin vuoteen. Lauralla on kans tytär edellisestä liitosta. On aloittanut just koulun. Mikset sä vois kertoa, mitä se Arto on tehnyt? Jos se saa tietää, että me ollaan juteltu. Ei saa. Mä lupaan. Mä en sit halua sekaantua tähän yhtään enempää. Siis tää Aaron ex joutui hakemaan virallista lähestymiskieltoa Aarolle. Siinä vaiheessa Päivi oli ihan loppu ja lapsikin itkeskeli yöt läpeensä. Uskomatonta. Aaro kiusasi perhettään kaikin tavoin. Millä tavalla? Ei tullut hakemaan lasta sovittuna aikoina, ja jos haki, saatte ottaa palauttamatta. Uhkas väkivallalla, lapsen katoamisella. Todella vaikeaa uskoa. Antoi elatusmaksuja mennä ulosottoon. Soitteli häirintäpuheluja, seuraili, kävi valehtelemassa Päivin työpaikalla. Tätä Aaro, sehän vaikuttaa niin tavalliselta, niin kuin mukavalta mieheltä. Niinpä. Sehän on mitä hurmaavin, maailman ihanin mies. No miten ihmeessä sellaisesta voi tulla tollainen idiootti? Sen kun tietäis. Mitä ihmettä mä teen? Ensin mä halusin kertoa Lauralle, mutta nyt mua kyllä pelottaa. Ja mikä ihme? Mitä, jos mä kerron Lauralle? Mitä jos Laura peruttaa häät? Mitä jos... Paula! Nyt sun on pakko kertoa Lasselle, mitä sun ja Aaron välillä tapahtui. Miksi mun piti sekaantua tähän? Siksi, koska sä välität Laurasta ja Oonasta. Ja siinä sä teet ihan oikein.